Tässä videossa meillä on aiheenamme, millainen Jumala-kuva sinulla on. Ihminen kaipaa aina jotakin. Raamatun mukaan suurin onni ihmisen elämässä on oppia tuntemaan Jumala. Psalmissa 42 jakeessa 2 on kirjoitettu, niin kuin peura kaipaa vesipuroille, niin minun sieluni kaipaa sinua, Jumala. Koen sanoa sinulle, joka mietit, että sinun elämästäsi puuttuu jotain oleellista. Tämä oleellinen on juuri Jumalasi. Löydä hänet ja hänen hoitava rakkautensa, niin löydät elämä. Jumala-kuva heijastaa aina jotakin meistä itsestämme ja aiemmista elämän kokemuksistamme. Kokemus omasta isästä heijastuu käsitykseemme Jumalasta. Raamatusta me löydämme faktat siihen, millainen Jumala on. Meillä kaikilla on säröjä omassa Jumala-kuvassamme ja se tuo elämäämme ahdistusta ja kipua. Elämän varrella vastaanotamme erilaisia iskuja, jotka vaikuttavat mieleemme ja siten Jumala-kuvaamme. Vääränlainen Jumala-kuva on yksi suuri perusahdistuksen aiheuttaja. Tässä videossa pohdimme, miksi on tärkeää tunnistaa oma Jumala-kuva. Käsittelemme 5 erilaista väärää Jumala-kuvaa, jotka ovat kaukainen vetäytyvä Jumala, hylkäävä Jumala, rankaiseva Jumala, suorituksia mittaava Jumala ja syyllistävä Jumala. Lopuksi pohdimme, millainen Jumala todellisuudessa on. Ensimmäiseksi pohdimme, miksi on tärkeää tunnistaa oma Jumala-kuva. Johanneksen evankeliumissa luvussa 8 jakeessa 32 on kirjoitettu, te tulette tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. On turhauttavaa etsiä totuutta vääristä osoitteista. Niistä meille on tarjolla vain lisää ahdistusta. Ilman että tiedän, että mikä vika autossa on, en voi korjata sitä. Samoin on Jumala-kuvamme laita. Ilman että tunnistamme Jumala-kuvamme vääristymät, emme voi korjata niitä. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä luvussa 4, sen jakeessa 8 on kirjoitettu, joka ei rakasta, ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Terveeseen hengellisyyteen kuuluu aito itsenäisyys, aito vapaus, aito kuuliaisuus ja aito antautuminen. Mikäli jokin näistä osa-alueista korostuu tai mitätöidään, seurauksena on vinoutunut hengellinen elämä ja vääristynyt Jumala-kuva. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä, ensimmäisessä luvussa, jakeessa 7 sanotaan, mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jumala haluaa totuutta, valoa ja vapautta meidän elämäämme. On tärkeää tunnistaa, mikä on valhetta, pimeää ja sitovaa, löytääksemme tien vääristyneestä Jumala-kuvasta aitoon Jumalan tuntemiseen. Annetaan Jumalan sanasta nousevien totuuksien parantaa kipukohtia.
Ensimmäiseksi katsotaan, millainen on kaukaisen, vetäytyvän, jumalakuvan omaavan ajattelutapa. Hän ajattelee seuraavasti. Jumala on jossakin tuolla ylhäällä. Haluaisin ehkä päästä lähemmäksi häntä, mutta hän ei varmaankaan ole kiinnostunut minusta. Hänellä on tärkeämpiä asioita. Tapaamme joskus siellä seurakunnassa. Miksi siellä seurakunnassa aina luetaan niin ahdistavia tekstejä? Tulee niin paha olo, että ei sinne tee mieli mennä yhtään useammin. Meillä voi olla kuva Jumalasta, että hän ei ole kiinnostunut elämästämme, eikä auta ja johdata arjessa. Jumalaa etäisenä pitävä ihminen on lukossa rakkaudelle ja armon kokemiselle. Etäisen jumalakuvan taustalla saattaa olla rakkaudettomuuden ja tunteettomuuden kokemuksia lapsuudessa tai hylätyksi tulemisen kokemuksia. Ihmisellä, jonka lapsuudessa on ollut vähän tilaa erilaisille tunteille, saattaa olla puolustus- ja suojautumiskäyttäytymistä Jumalan rakkautta ja läheisyyden tunnetta vastaan. Erityisesti jos tunteet on aikoinaan tukahdutettu nöyryyttävällä vallankäytöllä. Jos sinusta tuntuu, että Jumala ei ole kiinnostunut sinusta, haluamme lukea sinulle Raamatusta Johanneksen evankeliumista, sen 6. luvusta jakeesta 35 ja myös 37. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä. Sille, joka tulee minun luokseni, ei koskaan tule nälkä. Ja sille, joka uskoo minuun, ei koskaan tule jano. Jokainen, jonka isä antaa minulle, tulee minun luokseni. Ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en ikinä heitä ulos. Vaikka isäsi on heittänyt sinut ulos kodistasi, niin Herramme Jeesus ei heitä sinua ikinä ulos. Toiseksi katsotaan, millainen on hylkäävän jumalakuvan omaavan ajattelutapa. Luulin, että uskoon tulon jälkeen saan nähdä Raamatun lupausten mukaisesti uuden taivaan ja uuden maan. Luulin Jumalaa kaikkivoivaksi antajaksi. Minulla on edelleen samoja ongelmia kuin ennenkin, ja jopa pahempia, vaikka olen kertonut Jumalalle, että tarvitsen sinua. Ja mitä tarvitsen? Minusta tuntuu, että Jumala on jättänyt minut, eikä kulje kanssani. Minusta tuntuu, että hän on pettänyt lupauksensa. Raamatun punainen lanka on, että Jumala ei milloinkaan hylkää luomaansa ihmistä. Hebrealaiskirjassa luvussa 13 jakeessa 5 on sanottu, en minä sinua hylkää, enkä sinua jätä. Malakian kirjassa 2. luku, siellä jakeessa 16 sanotaan, sillä minä vihaan hylkäämistä, sanoo Herra, Israelin Jumala. On luonnollista, että jos olet kokenut elämässäsi hylkäämistä ja mitätöintiä, olet tullut vihaiseksi ja katkeraksi ja koet itsesi mitättömäksi. Olet lenkki pidemmässä ketjussa, sillä yleensä ihmiset, jotka kohtelevat toisia huonosti, ovat itse haavoitettuja. Haavoittuminen on keskuudessamme sellainen toistuva kehä, jossa uudet sukupolvet menevät rikki ja siirtävät kielteisiä tunteita eteenpäin. Me kaikki rikki menneet ja hylätyt tarvitsemme kokemusta Jumalasta, joka on vierellämme joka hetki. Kolmanneksi katsotaan, millainen on rankaisevan jumalakuvan omaavan ajattelutapa. Jumala on pelottava ja suuri. Hän on Herra.
joka hallitsee kaikkea maan päällä. Minun täytyy totella hänen lakiaan. Onneksi se on selkeästi kirjoitettu Raamattuun. On pakko totella tai Jumala rankaisee. Haluaisin kyllä tehdä oman tahtoni mukaan, mutta Herra, minua armahtakoon. En voi, kauhea. Kuinka jumalattomasti ihmiset nykyään elävät. En kestä katsella maailman menoa. On totta, että Jumala on suuri ja hallitsee maailmaa. Monet autoritääristä jumalakuvaa heijastavat ajatukset ovat Raamatun mukaisia. Ongelmana on se, että jos näemme Jumalan pelkästään rankaisevana ja ylhäisenä, emme tunnista Jumalassa inhimillisiä ominaisuuksia ja armoa. Koen sanoa sinulle, joka vihaat armoa, vain armon kautta voit löytää parantumisen, jota kaipaat. Kerron yhden esimerkin omasta vääristyneestä rankaisevasta Jumala-kuvastani. Aloin vältellä Jumalan rangaistusta tukahduttamalla oman tahtoni. Ja tiedostettuani tämän vääristymän aikoinaan, Jumala alkoi hoitaa minua. Kerran kun kysyin sitten Jumalalta jossakin arkiasiassa, mitä hän tahtoo minun tekevän, hän aivan selvästi kuiskasi hellästi korvaani: saat päättää ihan itse. Kyseessä ei ollut syntiin liittyvä asia. Pyhä Henki haluaa oikaista meissä vääristymiä ja luoda uutta. Tuoda totuuden valoon pimeyden kätköt ja vapauttaa meitä. Paavalin kirjassa Galatalaisille sen luvussa 5 jakeessa 1 sanotaankin meille: vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina, älkää antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Neljänneksi katsotaan, millainen on suorituksia mittaavan jumalakuvan omaavan ajattelutapa. Jumala, olen tehnyt paljon sinun hyväksesi. Tuntuu kuitenkin, että seurakunnassa ei koskaan saa kiitosta, vaikka kuinka ahkeroi. Ja on se kumma, kun kukaan muu ei tunnu olevan kiinnostunut kunnon töistä. Tiedänhän kyllä, että itsekin voisin tehdä vielä enemmän. Huomenna yritän vielä enemmän kuin tänään ja onnistun varmasti. Joillekin Jumalan ainoa ominaisuus on suorituksiemme mittaaminen. Tällöin ihminen on langennut suorituskeskeisyyteen ja mittaa omaa uskoaan ja sen aitoutta tekemisen kautta. Tunteiden tasolla hän ei ole omistanut täyttä Jeesuksen ristin sovitustyötä. Hän on yrittänyt olla ihanne minänsä kaltainen ja unohtanut, kuka todellisuudessa on. Jeesus sanoo suorituskeskeiselle ihmiselle Matteuksen evankeliumissa luvussa 11, jakeesta 28, jakeeseen 30 näin: tulkaa minun luokseni kaikki te, jotka teette raskasta työtä ja kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä ja nöyrä sydämeltä. Näin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeeni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Ei suostuta orjapiiskuri minämme vallan alle enää. Jeesus haluaa tarjota levon sielullemme. Hänen antamat kuormat, ne on räätälöity meille sopiviksi.
Viidenneksi katsotaan, millainen on syyllistävän jumalakuvan omaavan ihmisen ajattelutapa. Jumala, en voi kelvata sinulle koskaan, sillä en pysty täyttämään vaatimuksiasi. Epäonnistun koko ajan, eikä sinulla ole minulle koskaan mitään hyvää sanottavaa. Ei minussa mitään hyvää olekaan, enkä ansaitse armoasi. En voi koskaan muuttua hyväksi ihmiseksi. Parempi, kun pysyn pois luotasi kokonaan. Itsensä jatkuvasti syylliseksi kokevan ihmisen taustalla on syvä häpeän tunne, joka kohdistuu siihen, mitä hän kokee olevansa, eikä siihen, mitä hän on tehnyt. Taustalla voi olla vähättelyä, hylkäämistä, pedofiliaa, syntipukkina olemista tai jotain muuta. Syyllistävän jumalakuvan omaaville Raamatusta löytyy rohkaisuksi sanat, jotka luen nyt Paavalin kirjasta efesolaisille sen toisesta luusta jakeesta 6 jakeeseen 9. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan ja asettanut yhdessä hänen kanssaan istumaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, osoittaakseen tulevina maailman aikoina ylenpalttisen runsasta armoaan hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan voisi kerskailla. Lopuksi pohdimme, millainen Jumala todellisuudessa on. Raamatussa Filippus sanoi Jeesukselle, Johanneksen evankeliumin 14. luku jae 8, Herra, näytä meille isä, niin me tyydymme siihen. Jeesus vastasi, että hänessä näkyy koko isän olemus. Millaisen isän me Jeesuksessa näemme? Evankeliumeista huomaamme, että Jeesus oli täynnä myötätuntoa kärsiviä kohtaan ja puolusti aina alas painettuja. Hän etsi syrjään jääneitä ihmisiä ja jokainen ihminen oli hänelle tärkeä. Hän osoitti opetuslapsilleen rakkautta loppuun saakka, pesi heidän jalkansa ja lupasi olla heidän kanssaan kaikissa heidän taisteluissa. Hän kutsui syntisiä ja uupuneita luokseen. Jeesus lupasi lahjoittaa heille elämän. Hän taisteli oikeudenmukaisuuden puolesta ja tahtoi murtaa muureja, joita oli rakennettu ihmisten ja hänen väliin. Filippiläiskirjassa luvussa 4 jakeessa 13 sanotaan, kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ei suostuta enää väärien jumalakuvien vangeiksi. Sellin ovi on jo auki. Päätämme tämän videon sanoihin, jotka löytyvät Lasse Heikkilän tekemästä laulusta Pohjalainen uskontunnustus. Mahdollista Jumalalle on meille maharottoomat. Kuolemasta Jeesus meidät vapahiksi osti. Elää saan sen uskomalla iankaikkisesti. Näin minä uskon, totisesti uskon. Iankaikkisesti. Lopuksi yhdytään vielä loppurukoukseen. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet ihmeellinen isä. Kiitos, että sun sanastasi löydämme sen totuuden, jota emme aina omien kipujemme lävitse pysty näkemään. Herra, opeta meille, kuka sinä olet. Kiitos siitä, että meillä on mahdollisuus tutustua sinuun tänäänkin. Pyhä Henkesi kautta vahvista meitä jokaista, hoida meitä rikkimenneitä ihmisiä. Anna meidän oppia
tuntemaan sinua, kaikkea sitä hyvyyttä, mitä sinussa on. Siunaa ystävää, joka on katsonut tätä videoa. Herra, hoida juuri niitä kohtia, mitkä nyt hänessä tarvitsee sun rakkautta, sun hoitavaa armoa. Kiitos Jeesus, että sinä totuudessasi tuot valoon kaiken hyvyytesi. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä jää siunaamaan ystävääni tässä hetkessä. Tätä pyydämme. Aamen. Siunausta sinun elämääsi. Ole siunattu, hei.